Severi. Äijä perkele. Terve kaverit, me ollaan täällä tänään testaamassa voimamieslajeja ja Suomen kolmanneksi pahvimman miehen Severi Allosen kanssa. Kyllä. Enää paina Tänään tehdään Teemusta mies. Vihdoin. Severi on tosiaan entinen uimari. Meillä on ollut viime vuoteen asti oli vielä 4x100 parissa joukkueena Suomen ennätys. Ai niin, se vietiin se pois. Se vietiin pois. Niin vietiin. Aion pitää tehdä nyt comebacki tuonne niin alueelle. Niin. Katsotaan, mitä Severi on tänään mulle keksinyt, mitä tällainen 90-kiloinen keijukaisuimari saa aikaan täällä painosalilla Murkula-klubilla. Murkula. Tikkakosken Murkula-klubi. Murkula-klubi. Alustava suunnitelma on se, että tehdään 4 lajia. Osassa tehdään vähän semmoisia kisaomaisia vetoja ja katsotaan, onko Teemusta voimamieheksi. Me aloitetaan merimieskävelyllä, testataan vähän jalkojen voimaa ja sitten tehdään tukkipunnerrusta. Sitten kannetaan säkkiä ja loppuun tietysti atlaskiviä, eli kaikista pyhintä. Sytyin siitä, että tämä on yksi Teemu uuden vuoden lupauksista, niin. Kohta on sekin hoidettu. Mä asetin itselleni 10 uuden vuoden lupausta tai tavoitetta. Niin 1/10 on tälleen tammikuun ekalla viikolla. Loput jää sitten toteuttamatta. Loput jää sitten. Tänään meidän varusteena täällä Voimamiesklubilla on vanhat skeittaamisesta rikki menneet Converset, Skeletor sukat, feikki Dojakat paita. Dojasta tuli vähän oranssi tässä, mutta... Onks toi feikki? No jostain kiinnosta täältä lähti. Mun sukkakeimi, mä jään kyllä nyt hopeelle. Mulla on vaan tämmöset tylsät ananassukat. Mutta mä oonkin vaan valmentamassa. Mä oon vahva. Mä olen mies. Siitä se lähtee. Paljon tässä on painoa tällä hetkellä tällaisen lässä? Se on tyhjänä 80 kiloa. Elän tälle ei ihan samalla tavalla voi kävellä sitten, kun tässä on painoa. Vaan se askel on semmonen niin aika lähellä maata. Et sä et voi silleen tälleen nostella jalkoja. Pistellä menemään vaan. Se näyttää enemmänkin semmoiselta tämmöiseltä. Sellainen kiire paskalle. Joo, just semmoinen. Ja tosiaan strategisista mitoista mä oon 188 pitkä, 90 kiloa. Severi on 191 pitkä ja 120 kiloa. Minkälainen voimamies lajeissa 120 kiloa on? Taisin olla silloin, kun mä olin Suomen vahvimieskisoissa silloin 1,5 vuotta sitten, niin taisin olla finaalin kevyin mies. Kaksi tyyppiä taisi olla yli 170 kiloisia ja Pörrön Mika yli 180 kiloa. Ja sit siellä oli muutama 140-150 kiloinen. Ja voit koittaa jo näillä kevyilläkin painolla vähän nopeampaa kävellä. Se vähän fiiliksi. Niin onko se kisoissa sitten? Kisoissa se on aina, niin kuin, oikeastaan voisi sanoa, että aina se taitaa olla nopeus tässä lajissa. Vielä on ihan kivaa, ettei satu ainakaan. Kyllä. Täällä tosiaan Severin kanssa kävi, onko se Kiira? Kiira. Kiiralla on nyt pohjat näistä ensikertalaisista. Täällä on kaksi miestä ja yksi nainen käynyt. Nainen veti pohjat. Se veti 240 kiloa käveli tän yhden pätkän. Koska mä rakastan kilpailua, niin siinä on nyt mun mittari. Kiira pitää voittaa. Kyllä. Kiira on tosiaan, onko se moukari? Moukariheittäjä, joo. Moukariheittäjä, joo. Veikkaatko, että mä pärjään sille? Kyllä sä jossakin lajeissa pärjäät, mutta esimerkiksi tässä niin epäilen, että pärjäät. Mä rupesin tuolla etsiä näitä vöitä, niin mä rupesin jännittää, että onko näin hoikalepojalle täällä vyötä, mutta kyllä sieltä löytyy. Täällä reenaa parikin eri naista. Ihan vaan sillä, että hoikkia tyttöjä, niin löytyy sullekin. Ongelma tässä tulee, ja tuut varmaan huomaamaan se hengittäminen suorituksen aikana. Hyvä, kiihytä vaan loppu. Hyvä.
Oliko paha? Kyllä se vähän rupesi painamaan. Ehkä vähän. Tässä ei kyllä tehdä hauiksella yhtään mitään, mutta näytin silti. Loppuun asti. Tuntui paremmalta kuin äsken. Joo. Mikä on se ennätys? Mä oon 400 kävellyt. Herra isä. Mitä? Nyt me ollaan päästy Kiiran painoon. Päivän suurin tavoite. Tai siis niinku mikä paino Kiiran asti. Pahoittelut. Tuli vähän väärin se lause sieltä. Nyt on voitettava Kiira. Hyvä. Mennä vaan. Yes! On kova, on kova. Kyllä, yllätti positiivisesti. Vieläkö haluat kokeilla enemmän? Pistetään 1.25 voittaa Kiira. Pistetäänkö vielä vähän lisää? Laitetaan lisää. Mistä tuo tuntuu eniten? Onko jaloissa vai? Itellä tuntuu, että se niinku, joo, mustakin tuntuu, että niinku selkäranka katkee. Tai siis semmonen, se hirveä paine siellä. Hyvä, hitaasti vaan, ei oo kiire mitään. Just noin. No mennä vaan, älä puota. Oli hyvä, kun lähti sitä hengitystä sille. Niin ei tapahtunut mitään. Puhaltin sen poskissa, mutta otti. Saisiko se vielä kokeilla lisätä vähän? Ihan mitä, jos siltä tuntuu, niin... Ei se silleen satu mihinkään, niin tehdään siihen asti. Kokeillaan. No on se kyllä lähellä 300. Jos sä viikon päästä tulisit, niin kyllä sä 300 jo kävelisit. Ei meillä lähtee. Katsotaan. Ei lähde enää. Siihen jäi. Miten? Siinä tuli ihan rajaa. Rajaa tulee jossakin. Ei vaan perhana. Kyllä se nousi, mutta parhaiten nousi. En mä pääsis varmaan liikkeelle tässä. Oh, mä rupeen huimat päässäkin. 260 jos se tulos. 260. Aika hyvä. Se on kova. Todella kova. Ensimmäinen laji tehty. Ja tavoitteeseen päästy. Pitäisikö tuo purkaa tuo? Mä oon oppinut täällä semmoisen pahan tavan, että mä puran aina reenin jälkeen kaikki. Okay. Mä toteutan sitä samaa Monnarilla ja eihän se enää siellä oikein toimi, kun siellä on muitakin. Sirkuskäsipaino. Mä ajattelin, että oltais voitu tehdä sitä, mutta siihen ei ole semmosia lukkoja. Käykää seuraa Severiä Instagramissa, Seve Allonen. Ja TikTokissa. Severi Allonen. Mä pistän tähän. Joo, pistä tonne. Seuraava laji, tukkipunnerus. Eli tää ensin nostetaan tältä syliin. Nostat sen tähän syliin. Meet kyykky ja suuaukut pysyy tuolla ylhäällä, koska jos se on täällä, niin eihän se, et sä pysty kääntämään sitä. Ja sitten kun se on tässä sylissä, niin sä tavallaan tuuppaat lantio eteen. Et yritä repiä sitä käsillä ylös, vaan lantio eteen, niin sit se pyörähtää melkein itsestään siitä. Hyvä. Hyvä. Se oli nyt 45 kiloa, mutta mä ajattelin, että tehdäänkö ihan semmonen kisasuoritus. Ei lähdetä repimään mitään maksimia nyt tässä, vaan otetaan joku, onko se 55 vai 65 ja tehdään minuutin maksimitoistot. 65. Paljon kiinnollista. Mun mielestä nosti 65. Tässä oli aloittelijoiden kisassa 80 kiloa painoa, täysin samaa laji, minuutin maksimitoistot. Mä tein silloin 16. Mulla nyt mutta 60 kiloa. Mä silloin voitin sen lajin ja olisiko toinen tehnyt 12. Suuri osa teki sillä kisassa jotain 80. Yli 10, jos saa näitä, niin aika hyvä. Se on oikeasti aika hyvä. Ihan sama. Onko kilpailija valmis? Hyvä, yksi. Kuksi.
2. Hyvä, se oli paljon parempi. 15 sekkaa mennyt. Saman tien vaan uutta. Kolme. Puoliväli on kohta ees. Vielä vaan. 4. 40 sekkaa. 5. Saman tien vaan. Jatkuu. Noni. 10 sekkaa. Vielä ei. Jep. Ja aika. Hapottiko? Miten tuolla on niinku puuduttava? Eikö oo? Mä olin lähin ihan eskaloitumaan, että saisi yli 10. Mutta aika hyvän näköinen tekniikka oli. Paljon rumempiakin näkee monesti. Kiitos. Se verran sanoo muista kauniiksi. Mä voin näyttää kaksi tekniikkaa. Niin sanottu Viper Press on tää ensimmäinen. Eli tosta samalla vauhilla. Mullakin meinaa tasapaino mennä. Sitten se miten mä tein oli, mä vaan käänsin täältä. Tälleen. Joo. Noin. En ottanut, että sä noin hyvin osaat ton. Ja et miten se siis noin kevyesti liikkuu, vaikka sä et ottanut sitä jalkapotkua siitä. Tolle se olisi kyllä jaksunut. No huilataanko 2 minuuttia ja otetaan uudestaan? Ei se nyt niin hauskaa ollut. En todellakaan ottanut. Ei ensikertalaiset tommoista yleensä tee. Mä kokeilen vielä sitä. Hyvä. No se äsken eka oli parempi. Joo. Tuli aika raskas. Mennään vielä uudestaan. En kyllä ottanut, että sä perhana olis pitänyt kokeilla heti alussa tota. Dojaan voimalla. Futuro! Onko kilpailija valmis? Hä? 1. 2. Hyvä. 10 sekkaa vasta mennyt. 3. Hyvä. 4. 5. Puoliväli. 6. Vielä vaan. 7. 20 sekkaa aikaa. Jalat mukaan. 10 sekkaa. Sitten. Meni yhtäkkiä ihan paskaksi se tekniikka. Joo, se voi olla, että se paino väkisinkin se edellinen sarja vielä. Mutta jos nyt mitataan ajassa, niin se 17 tuli nyt alle 40 sekuntia. Vähän niinku menee. Ihan oikeesti tuo tukkitekniikka, niin ei se näytä tolta ensikertalaisilta. Ai niin. Tässä sitten. Maksimi säkin kanta. Ja tota, tää on 125 kiloa. Millään. Käsi tonne alle. Sitten kiinni tosta ja... Näin. Joo. Mä teen maasta vetoa sen alle 20. Niin... Tuossa kiinni tosta noita. Tässä saat tohon. Piilotti tohon läpsäsi. Ja mun olisi täytynyt tehdä. On se kyllä aika painava. Jotenkin tuntuu nyt mainalta. Sama. Olisit vaan mennä. Ainakin nyt kerran päästä päähän pitää päästä. Oliko se noin painava? Hyvä happi. En mä tiedä. Se oli aika hauskaa silleen, vaikka se oli ihan perseestä, mutta... Jumalaa. Mä ite oon huomannut, että se paras on tavallaan ottaa se paine sinne niinku, että sun kädet painaa sitä vatsaa eikä keuhkoja vasta, eli vähän alemmas.
Se oli ehkä kiukkeen. Selkäkin näyttää ihan hyvältä. Niin kuin olen härkäs. No niin, nyt niin pitkään kuin kantaa. Vielä käynyt ympäri. SM-kisossa oli, mihin mä nyt en itse päässyt, niin siellä oli 180 kiloa säkki. 40 metriä piti kantaa. Se oli aika hevi. Se taisi ihan aika monilla niin kuin sillä, että ne ei saanut sitä maaliin asti. Sä et tosiaan viime kesänä ollut? En. Kisossa. 3 viikkoa aikaisemmin mulla tuli se hermopinne ja sitten syntyi lapsi samana päivänä, kun olisi ollut kisat. Oliko se sitä edellinen vuosi, kun sä olit sitten? Joo. Eikö se ollut tyyli sun ruukien kausi, eka kausi? Oli. Ekossa voimamies SM-kisossa, niin Suomen kolmanneksi vaan. Kyllä. Milläs, niin kuin, miksi sä aloitit silloin aikana voimamieshommat? Sä lopetit uinnin ja... Mä lopetin uinnin, sit mä rupesin käymään salilla. Sit mä vaan jossain vaiheessa ajattelin, että, hieno laji, että olisi siisti päästä kokeilemaan. No. Sitten tuli korona, Monnari meni kiinni, me vaihdettiin toiselle salille, niin siellä oli näitä jätkiä, jotka reenas näitä lajeja. Sit mä sanoin niille, että olisi siisti tulla joskus messiin. Mä niinku huomasin, että mulla on ihan hyvät ominaisuudet, että osaa just punnertaa ylöspäin ja puristusvoima on ihan hyvää ja maastavetoa ja siitä se lähti. Oliko se, mikä vuosi kun me tehtiin se Suomen kanssa? Oliko se 16? 16. Se oli varmaan ainoita hyviä vetoja mun noilla viimeisillä vuosilla. Tai siis no joo, kun itse oli niin kriittinen, mutta niinku... Se oli ihan puskis. Meillä oli siis... Se edellinen oli tehty, siinä oli minä, sinä, Liukkosen AP ja Hordi Jere. Niin oli joo, Jyväskylässä 2013. Ja sitten siinä oli siinä uudessa viestissä, sehän tuli ihan puskis. Niin tuli. Siis kukaan ei, kun meillä oli käynyt mielessäkään. Markkasen Jannelle iso shoutoutti, se veti 2 sekuntia kovempaa kuin oma henkilökohtainen. Se ratkaisi sen kyllä. Joo, siinä oli minä, Severi ja Ruohonimin Miikka ja Markkasen Janne, vlogeista tuttu. Niin... Me muut vedettiin aika lailla se, mitä vaadittiin ja Markkanen ylitti itsensä, niin se riitti. Se oli kyllä hieno. Sitten lähdettiin juhlimaan. Niin lähdettiin. Hirveet juhlat. Ja... Seuraavana päivänä Ruotsi. Swim openingkin saama. Oli se arvoinen. Oli, en kadu ollenkaan. Oli. Joo, se oli kyllä. Huikea, kun se vietti. Mutta pitkään se pysyi. Niin, oli se aika pitkään. Hyvä aika sitten. Kyllä. No, mitäs sitten? Lähdetäänkö nostelen kiviä? Nostelen kiviä. Se on sitten viimeinen laji. Viimeinen laji. Kädet suorana, ihan niin pitkältä kuin saa kiinni. Sitten se ensin tavallaan soudetaan tähän syliin. Ja sitten otetaan sitä kiinni ja taas lantio ampuu eteen. Sitten tässä on myös sama se one motion tekniikka, eli sen voi nostaa myös silleen tälleen yhdellä liikkeellä. Se on vähän hankala kivi, kun se on niin pieni. Noin. Hellästi ja varovasti. Paljon se kiira nosti tässä? No kiira me nostettiin tälle tasolle. Se ei ihan saanut nostettua sitä tätä. Mikästi? Tää on 94. Se käytännössä nosti sen. Se nosti sen niinku sillä, että se oli tätä reunaa vasta, mutta se ei vaan saanut pukattua sitä. Aika saakelista se on kyllä nostanut. On se, sekin ihan älyttömän kova suoritus naisille. Mähän normaalisti suojaan nuo mun käsivarret tässä jesaarilla tai jollakin, mutta mä sanon ensikertalaisille, että älä suojaa, niin opit minkä takia se tehdään. Mulla niinku rupes korvissa sille ei kuulu mitään, kuuluu vaan sellainen piip. Mitä? Siitä on outo. Noin. Mulla olikin tällä hetkellä, että mä pysyn pystyssä. Tänne tultiin miehistymään. Kyllä. Se on nyt nostettava. Se on nyt nostettava. Mä oon ihan niinku aivan todella outo olla. Mitäs tämä on? Atlaskivi pihkaa. Mutta tuolta kannesta saa raavittua. Otat semmosen klöntin, sit se vähän notkistuu, kun se siitä lämpenee. Vaan taputtelet sen ja levität sen käsiin. Tuoksuu aika yllättävän hyvältä. Mulla on sitä toista, mikä tuoksuu vielä paremmalle. Taputtele ihan tänne kämmen. Olis mä ottanut tatuointia, niin tää on ehkä niinku... No ne lähtee nyt pois. Ne lähtee nyt pois. Kun se irtoaa sitä. Eikö raavi ihan kivasti? Oh my god. Tää on epämielestä. Joo. Jotkut pystyy tekemään ilman niitä suojia. Mä koitan vielä kerran. Mut mulla tuntuu niinku ihan, että lähtee tajuun, niin mä en osaa keskittyä yhtään siihen suoritukseen, kun... Ei mulla niinku vittu. Samaan tien. Rupee tillittää ja niinku... En mä pysty tekemään tätä. Mission failed. We'll get them next time.
Joutuuko nöyrtyyn kiiralle? Pitäisikö vielä kerran kokeilla? Ota minuutin. Ota pari minuuttia taukoa. Ja... Ärsyttää. Yksi yritys vielä. Ota vähän lisää pihkaa. Tää pihka tekee vaan sitä epämiellyttävää. Eikö musta nyt tuukkaan mies tänään? Se on nyt tosta kiinni. Tosta kiinni. Poikana joutuu lähteä, jos sen nostaisi. Mä nostan sen, vaikka tajuu lähtisi. Jotkut tekee, tai siis tosi monet tekee sitä, että ne ottaa hapet ylhäällä. Niin sitten ne vaan menee ja nostaa. En tiedä. Ehkä se on se. Mä en itse osaa sitä. Menee vaan ja nostaa. Nyt ollaan mies. Nyt ollaan mies. Nyt mä nostan sen vaan. Hyvä. Ja lantio liikkeellä. Ota siltä sivumasta kiinni. No just noin. Noushan se. Onneksi musta tulikin mies. Nostin saman verran kuin Kiira. Tuo oli hyvä suoritus. Näin lähellä, että olisin jättänyt kesken. Joo, siinä oli asennetta tossa ihan eri tavalla. Siinä oli. Voimamies kokeilu. Kyllä. Se oli oikein hyvä suoritus. Ihan, mä oon tyytyväinen. No Atlaskin vissi jäi vähän hampaankoloa. Kyllä, eli... mäkin olisin veikannut, että merkkarissa olisin veikannut vähemmän. No tukissakaan en olisi veikannut noin paljon, mutta tässä mä olisin veikannut, että sä nostat sen 115. Joo. Ihan musta tuntuu, että alkaa olla tuo selkä niin rillissä kaikesta näistä, että se vaikuttaa paljon. Siis yllättävän hauskaa oli. Mutta tosta mä tykkäsin ehkä eniten, se minuutin niinku, joo, siinä oli niinku kisameininki, että mites tän saa pois? Siellä on rypsiöljyä. Rypsiöljyä. Hierot vaan joka puolelle, sitten huhtelet sen pois ja sitten vielä saippualla. No aika hyvin tää lähtee irti. Tää on kyllä puhtaan näköinen lavuori. Tältä näyttää, kun käy harrastaa vähän voimamieslajeja. Fresh. Lahjoitapa se tonne. Tuen paikallista urheilukulttuuria ison lahjoituksen merkeissä lahjoittamalla tällaisen pyyhkeen. Tää jää tän. Hauskaa oli. Ja ensi viikolla uusiksi. Niin kuin kehityspotentiaalia olisi. On ihan hirveästi. Kyllä tossa olisi, kyllä susta voimamies tehtäis. 50 kiloa lisää painoa ja... Sitten kun uinit loppuu, niin siinä on mun tulevaisuus. Kiitos paljon, että katsoitte voimamies kokeilun päivän voimamiehenä video. Ja kiitos sen verran, että näytit näitä lajeja. Ja kiitos. Yllättävän hauskaa oli. Ja... Nyt meillä on urasuunnitelma valmiina. Vielä Romaniassa käydään EM-kisoissa ja sen jälkeen sitten vähän painoa nostetaan. Kyllä. Mulla on aikomus tänä vuonna tehdä paljon tällaisia lajikokeiluvideoita, niin pistäkää kommentteihin ehdotuksia, että minkälaisia lajeja haluatte nähdä. Että mulla on ideoita tässä, mutta mä en paljasta vielä ihan niitä kaikkia. Mä oon kuullut ainakin yhden. Se on kyllä kova. Okei. Okay. En paljasta, ei paljasta. On kuullut, se on kova. Se on kova. Severi, äijä perkele. 260. Let's fucking go. Slay.